Hi, what's up? It's Los Santos Serif and welcome to Ratchet & Clank PS4. And this is the new 2016 version of original Ratchet & Clank. This is totally new, remastered. And now we are taking a look how the game looks like on PS4 version. And hope you enjoy. I'm not talking bullshit over this video, so you can enjoy the gameplay. And the moon language, which you hear in the game and see in the text in the game, that's Finnish. But what you can do, enjoy anyway. Luuletko voivasi päästä pakoon minulta? Ei taas tuo ykkäri. Tule takaisin senkin kurja vikapää! Yritäpä paeta tätä! Revin sinut kappaleksi, mutteri kerrallaan! Vettä! Suuret kuilut olivat lastenleikkiä Ratchetille. Hän tarvitsi niiden ylittämiseen vain luotettavan vaijeriaseensa ja hieman uskallusta. Siistiä! Polttari! Reitti on selvä, voitko avata? Ratchet, Johnin tähden, mikä siellä räjähti? Sori vaan, Grim. Kuule, ota työkaluni esiin. Löysin aavikolta jotakin, jota haluan vilkaista. Oho, onpa paljon pahiksia. Suomia kaupunkilaiset! Olet ehkä huomanneet, että nyt on meneillään sellainen pieniä merkityksetön yritämme kovasti saada Blarkin, jotta voisimme löytää rauhanomaisen rastain. Mutta teidän on ehkä parempi pysyä kontrolla, kun he vastaavat puhelimme. Vihollinen maassa! Hei, tuo on Cora Veroluxin patsas. Hän oli nuorin galaksin vartijaksi valittu alokas. Viemäriputkea. Tämä näyttää nopeimmalta reitiltä alas. Wow. Kokeillaan. Wow.
Aivan mahtavaa! Otetaanko uusiksi? No okei, katsotaas mitä täältä löytyy. Ja niin, Ratchet ja Clank ryhtyivät korjaamaan alustaan putkimiehen avulla. Eivätkä he vielä tienneet, että pian he kohtaisivat suuruuden, jonka mahtavien hauislihasten pinkeyden voi jopa kuulla. Mutta ensin heidän oli kohdattava aivoja syövä zombi T-Rex! Ei hetkinen, en minä muista mitään aivoja syövää zombi T-Rexiä. Hyvä on sitten. Polttaja pyrosiittoriin, joka... Onko tuo Skidmark Marks tuolla edessä? Oho, auttakaa mua! Tässä olevan pari hiekka-aita. Pystyttekö te hoitelemaan ne? Hyvin sujuu, hemmot! Enää muutama jäljellä. Hei, ootteko te jäämässä niin kuin nälkäsiin? Voitais mennä syömään sen jälkeen. Vaikka juustohampparit tai avaruuspizza. Workin pöperillä saattaa olla vielä auki. Hienoa poika. Siinä taisivat olla kaikki. Lukitaan! Vapauta sotabotit! Sota-alus putoaa! Me teimme sen! Hienosti tehty, kuka sitten oletkaan! Ilahtunut siitä, että joku Lombax robottikavereineen pilasi hänen suunnitelmansa. Niinpä hän lähetti Blark palkkasotilaita tappamaan heidät. Varo! Clank! Yhdä!